Eli moi kaikki katsojat taas täällä. Joo, ei olla pitkästä aikaa nähty tällä kanavalla kyllä. Mä haluan nyt täällä ilmoittaa teille pari asiaa tällä ilmoitusvideolla. Eli tämän kanavan tulevaisuus ja mitä tää tulee sisältämään tulevaisuudessa ja muu siis kanava. Okei, joo. Aloitetaan. Eli ihan ekaksi mun on uusi kanava nimeltä Bluemine. Mä varmaan laitan linkin descriptioniin, jos mä jaksan. Sinne tulee siis Minecraftiin liittyvää tavaraa ja pelivideoita. Ja tästä on vähän tällainen sekavampi kanava. Siis, eli mulla oli silloin mä aloitin sen Strapballin. Se oli aika pitkään ja aika monella tiedossa. Ja itse asiassa aika hyvin tuli paljon ääniä sille, että mä jatkaisin, mutta eri tällä eri sisällöllä. Mutta koska mä oon sellainen Minecraft-fani, niin totta kai Blueminelle siis toi Minecraft-videoita ja pelivideoita. Tälle taas toi jotain shoutouteista hatevideoihin ja ilmoitusvideoita, unboxailua. Ehkä Blueminelle toi niitä unboxailuja. Mutta tänne ehkä saattaa tulla jotain reviewejä ja tällaisia esittelyvideoita ja muuta hassua. Et Blueminesta tulee periaatteessa mun pääkanava, mutta mä en tännekään lopeta. Anteeksi, olen hyvin pahoillani hatejat, mutta fanini haluavat näin. Ja kiitos myös yli 22, mä en osaa puhua enää, 222 tilaajasta. Nyt mä varmasti tiedän, että kaikki hatejat menee unsubaamaan, jotta ne sais sen alle. Mutta ikävä kyllä mä katsoin kerran YouTubea kerran joskus iltapäivällä. Ja mulla oli siellä 222 tilaajaa. Että pitäis varmaan käydä ikuistamassa sekin. Eli joo. Ja ihan näin siihen Blueminelle, ketkä nyt menee ehkä subaamaan sen. Sinne tulee intro-kontesti vielä tämän päivän aikana. Sinne tulee intro-kontesti, missä siis ihmiset saa tehdä introja. Mutta sinne sitten mä puhun siellä enemmän. Mut joo, kiitos kun katsoitte. Toivottavasti ehkä tuette tykkää. Ihan sama, ette te kuitenkaan tykkää mun kanavaa. Muutenkin tästä syöpää ja kaikki mun muutkin videot. Joten joo, me nähdään sitten joskus taas. Joten moikka!